Tervetuloa Raksilan Hornan kattilaan, jossa Hokina tarjoaa näytösottelun vastakkainottelun Porin Ässät ja Oulun Kärpät. No niin, oikein hyvää iltaa täältä Raksilan Hornan kattilasta, jossa on tänään luvassa jännittävä kiekkonäytelmä vastapainovaksi. Siis Porin Ässät ja Oulun Kärpät. Maamme laulua täällä soitetaan tällä hetkellä ja olemme valmiit illan jännitysnäytelmää. Sinne maalivahdit tälle illalle Kärpien maalissa, Markus Korhonen siis, ja Silvi Läks sitten Ässien pömpelissä. Ja näin on tämä illan jännitysnäytelmä vastaan. On valmis alkamaan ja sinne Leavers aloitusympyrässä Potaitsu Hapman ykköskenttä Kärpiltä jäällä. Tässä lähtee heti varsin voimakkaalla hyökkäyksellä liikkeelle, mutta Kärpät lähtee sitten vastaiskuun. Nyt on tulossa Ässille jäähy. Ja se on sellainen alku, mitä porilaiset tuskin tähän otteluun olisivat halunneet. Niko Mikkola rangaistujen aikioon. Ihan ottelun alkuhetkillä ja Kärpät heti ylivoimamaan tuli hakemaan. Kärpät pelaa tutuissa ja valkoisissa kotiasuvissaan ja Ässät sitten punaisissa vieraspaidoissaan. Ja siinä sitten joukkueiden avauskentälliset Kärppien osalta. Pieniä teknisiä ongelmia meillä tulospalvelulaitteiston kanssa, joten emme saaneet ihan näkyville kaikkia näitä kentällisiä, mutta ykköskentällä Kärpät lähtee YV-maaliin hakemaan ja siitä lähdetään. Yleisö alkaa huutamaan vimmatusti täällä Hornan kattilassa, kuten Raksilaan kuuluu. Leavers antaa laitaan Hakman, nyt tulee Hakman yli. Kärpät lähtee myllyttämään. Kiekko on kattilla, hakee syöttöä siellä ja loistava syöttö maaliako. Hakee Kärpät, ei vielä onnistu. S purkaa tämän ensimmäisen tilanteen. Kärpät hakee sitten vaihtoa. Laitetaan hakemaan kakkos YV-kenttää jäälle ja se tulee kohta, mutta nyt tulee pieni virhe syöttö Kärpiltä. Meneekö tämä pitkäksi? Vähän tahmea on tämä Kärppien ensimmäinen ylivoimapeli täällä Raksilan kaukalossa. Yleisöä on ihan kivasti täällä tänään paikalla ja mukavasti kannustustakin löytyy. Ässien kentälliset siinä, Mikkola Steiner Arkiomaa, siis ykköskenttä ja siinä muut sitten. Ja myös pakkiparit tulevat tähän kuvaruutuun näkyville. Tällä kertaa teknisten ongelmien suhteen ei ollut sellaisia, mitä äsken Kärppien kenttiä näytettäessä. Rejo Ruotsalaisen paita siellä katossa on komealla tavalla juhlistamassa tätä ottelua. Joenväärä. Nyt Joenväärä syöttö hyvin sinne Laukkaselle. Jari Laukkanen tulee ylöspäin. Nyt Kärpät maali. Siitä hyvä laukkausta haetaan ainakin. Ja Jari Laukkanen ampuu kovan pommin, mutta se ei mene tällä kertaa pesään, vaan Shin Rinnat nappaa todella hienosti tämän kiekon tuolla Ässien veräjän suulla. Jännitysnäytelmähän tässä tietenkin on kyseessä. Onko pata sydän vai routa sydän, se kumpi sykkii tänään kovaa täällä Raksilan kaukalossa yleisön edessä. No niin, ja nyt sitten lähdetään sitten tasakentällisillä pelaamaan. Viidellä viittä vastaan Piku Vilkkola voittaa hienosti aloituksen. Mirkkolle Lehtonen tinttaa hyvin, mutta kiekko ei ole häkissä. Lehtonen uudelleen, Vilkkola Haapakoski. Haapakoski valmiina pommittamaan ja hyvä laukaus! Ja Kärpät tekee maalin! Näin sitten syksyottelun ensimmäinen kaappi ja sen tekee Kimpo Salminen. Olipa hieno ympäkiekko. Kärpät johtaa 1-0 Poris Ässiä vastaan. Haapakoski Vilkkola syöttäjinä. Aivan niin erinomainen hyökkäyskärppälaulauta. Näin se pitää Oulussa homman kulkea. Sieltä Jim Rivnokin ohi kiekko. Eipä tuota kyllä kukaan molari ottaisi kiinni. Aivan loistava tilanne Kärpiltä ja johtomaali. 4.28 on tätä ottelun ensimmäistä erää pelaamatta. Tai pelattu siis korjaan. Aika mainiosti lähtee Kärpät tämän. Ja jälleen Kärpät on ahnaalla tavalla liikkeellä. Siellä otetaan levotonta kiekko. Lähdetään sitten Harri Korpela. Korpela rauhoittaa taaksepäin. Siellä on Lasse Kukkonen. Kukkonen syöttää eteenpäin. Spede pyörällä. Koskenkorva. Spede uudelleen. Laitaa sitten Korpela. Harri Korpela tulee hyvin. Ja valmistautuu laukomaan. Ja hyvä tulinen lyöntilaukaus lähteekin. Kärpät vaihtaa. Nyt on tiiviillä vaihdoilla. Kärpät hakee sitten sitä maalia. Kangasalusta rauhoittaa taaksepäin, jotta saadaan uusia miehiä jäällä Kukkonen. Kukkonen hyvin spedelle. Sieltä Koskenkorva. Laidassa Koskenkorva tulee ylös. Kärpät on mahtavalla tavalla ottanut tämän otteen täällä Raksilassa. Numero 11 Kossu ampuu ja hyvä laukaus. Aivan erinomainen kuti. Andre Steiner Ässiltä ja viedään kuin
namulapselta kiekko Lehtonen. Lehtonen sieltä ammuppa leluvaali, mutta tällä kertaa Jim Rivna pottaa kiekko. Kyllä on Kärpät ollut tänään aika mahtava tässä ottelun ensimmäisessä erässä. Vaikka itse sanonkin, Santtu Kemppainen, minä olen joka selostaa tätä ottelua teille täältä Raksilan Hornan kattilasta. Ja yleisö on tietysti haltioissaan, kun Kärpät ovat kuskin paikalla täällä. On täällä varmaan joitakin Nässien kannattajiakin paikalla tietysti. Tämä Matti Kähtisempi kuviuttolan aloitus ympyrään astumista ja Piku ottaa jälleen. Hapa-Aho ampuu, hyvin Hapalta lähtee laukaus. Ja jälleen Kärpät tulee Piku. Otetaan Piku kiekko rauhassa. Hyvä näin, juuri näin Sheriffs. Sitten antaa Aholle Hapa. Hapa antaa laittaa Kimmo Salmiselle ja Kärpät tulee. On laukaus, mutta siitä ei ole Korttisalo. Korttisalo kaatuu. Matti Kähtinen. Kähtinen lähtee varmasti aika tiukkaan hyökkäykseen sitten Hannusta. Kähtinen, siellä oli hyvä paikka myös korilaisilla vaalintekoon, mutta se ei onnistu. Nyt tulee Ässille jälleen jäähy. Nyt tulee Ässille jäähy ja Kärpät lähtee YV:lle toista kertaa. Tässä ottelussa otteluaikaa on pelattu 10.5 minuuttia. Kärpät johtaa 1-0 ja YV:tä luvassa jälleen sitten Kärppälaumalle. Peter Kusina rangaistujen aitioon tällä kertaa. Onpahan ollut Kärpiltä mainio alku täällä Hornakattilassa. Aivan täynnä Hornakattila ei ole, mutta kyllä tästäkin porukasta huutoa me varmasti saadaan aikaa. Ja mikäpä olisi mannaa enempää kuin tehdä se toinen maali. Siis Kärpät 1-0 maali tuli tässä ylivoiman jälkeen. Ja nyt sitten haetaan siitä lisää maaleja ja Mikko Lelu tinttaa lelumaalia. Lelu ampuu toisen kerran. Eli lyhyen ajan sisään hetki sittenhän Lelu ampui ja ampui silloinkin hyvän tinttauksen, mutta Jim Rivnak on nyt ollut hyvä maali. Ja näin ottelu on ensimmäisen erän osalta myös voimassa roolissa ja tilanne on se 1-0. Näin. Pieni tauko ja sitten lähdetään jälleen meitä pelaamaan ja Kärpillä on hyvä otessa. Kepalsola, Hapa-Aho. Hapa, Joen väärää. Aho viivalla, Xerif viivalla ylivoimalla. Laukkanen ja sieltä Joen väärää haetaan, mutta ei saa. Timo Salonen on vaikeuksissa omalla puolustusalueella. Saa kuitenkin kiekon ylös. Xerif, nyt on Xerifilläkin pientä puolustustehtävää siellä tehtävissä. Xerif tulee takaa ja eipä saa aivan. No Jässillä hyvä jäähyntappohyökkäys. Ja siinä kului tärkeitä sekunteja porilaisten kannalta ja Jari Laukkanen. Jari Laukkanen, tämän taitava hyökkäjä pelaaja sieltä hyökkää taaksepäin. Palsola viivaa Sheriffs. Sheriffs ammukka Sheriffs sieltä ja eikä sieltä. Tulee sieltä kyllä laukaus, mutta aika vähän hehkoinen sellainen kyllä. Tässä tulee Kusina. Kusina ampuu yllättävän laukauksen. Tulee suoraan jäävien aitiosta ja Sakari Palsola. Sakke Palsola vauhtiin. Ja näin tulee Sakari Palsola sitten ylöspäin. Kärpät johtaa siis 1-0 ja nyt Sakke hakee hyökkäystä, ei kansuutta taaksepäin. Sieltä tulee hyvä veto, mutta Kärpät ei saa maalia tässä YV:n jälkitilanteesta. Mutta ote on Kärpillä selkeästi. Aho. Varma luotettava puolustaja pelaaja. Sitten Laukkanen oikeassa laidassa Jale. Mä olin sieltä, mutta ei. Timo Salonen vie kiekko, mutta väsynytön on Salonenkin. Ja Kärpillä vaihto kesken, näin vaihdetaan sitten kolmoskitia jäälle. Kärpät lähtee hyökkäykseen ja Laukkanen on jo väsynyt, joten hän rauhoittaa. Sitten antaa Hapalle, Aho Hapa, sitten Hapa, Sheriffs. Näin on Kärpille tullut Harri Korpela sinne jo jäälle, mutta ei hän saa kiekkoa Kusina. Sen sijaan hän oli äsken jäyjen aitiossa ja Kusinaltako sitten tulee kuittaus, ei ainakaan Kärpät anna siihen kovin helpolla mahdollisuutta. Timo Salonen karvaa menee maalille. Nyt on Ässäkin löytämässä pientä peliintoa tähän. Mutta näin Mika Spede pyörällä ja nyt tulee Spede ja luotta Spede ja lähellä on. Spede ei aina saa kiekkoa maaliin. Aikamoista tilanne. Rikasta peliä tänään nähty täällä Hornan kattilassa. Konen joutuu palaamaan maan puolustuspäähän perille asti hakemaan kiekkoa Otto Kukkosella. Kukkonen laitaan sitten, annetaan Koskenkorva. Kukkonen jää takalinjoja varmistamaan, näin tuleekin Koskenkorva ylös. Koskenkorva, sieltä Kossu. Näytähän Kossu, miten maali tehdään. Koskenkorva ja sieltä häkki. Ja näin, ei tule vielä häkkiä, vaan maalivahti Kusina. Maalivahti Kirrinna torjuu ja ensimmäinen erä on siis pelattu Raksilassa ja se on siis Kärpille 1-0.
Sitten on vielä erätauon paikka ja me palaamme Raksilasta ääneen sitten, kun on toinen erä on valmis alkamaan. Pelaajat menevät sukukoppeihin. Hieman pientä henkeä me. Ja tuota, otetaan statistiikat vielä tästä emästä. Ja Timo Salminen, tässä 4.28 on Kärppien avausmaalin teki. Ja näin olemme sitten jälleen valmiina palaamaan tänne Raksilaan. Kotteluun toinen erä on valmis alkamaan. 1-0 Kimmo Salmisen johtomaali siis tuli ensimmäisessä erässä noin 4,5 minuutin kohdalla. Ja tässä näkee tietenkin pienellä kärmekeitolla varmaan peliintoa tuolla Pukukopin syövereissä. Ja nyt Kärpät tässä lähteekin heti Pauli Levokarin toimesta hyvin yökkäyksi. Kiekko saadaan päätyyn Kotaitsuk. Kotaitsuk otetaan sieltä. Mutta nyt S tulee jo heti ensimmäiseen vaaralliseen hyökkäykseen. Potenssit Leavers Haakman, kärppäkettä ylöspäin tuulaan ja valmiina hyökkäykseen. Näin tulee Kärppala oma jäämaali! Kyllä oli Nasu Heilari ja Potaissukille työntö. Näin 2-0. Kärpät johtaa. Hyvä Andrei Potaissu. Rinnakon yllätetty ja kyllä oli loistava syöttö. Ei voi muuta sanoa. Ja Jim Rivnak kypärä kallellaan heti toisen erän alkuun jälleen ikävä yllätys tulee maalin muodossa. Ja 2-0 hyvät Pokinait-katsojat siellä TV-ruutujen ääressä. Kärpät on 2-0 johdossa ja hyvällä sykkeellä Kärpät varmasti jälleen liikkeellä. Oi, no siinä tulee pieni kenttämestari erikoinen. Ja S taventaa sitten 2-1. Markku Tähtinen heti seuraavasta hyökkäyksestä Kimmoke kiekko. Ja Kukkonen on tunnetusti harmissaan. Ei näin pitänyt käydä, vaan Kärpät olisi pitänyt tietenkin kolmatta maalia hakea, mutta näin se vaan onnen kantamoisella. S tulee mukaan peliin ja tilanne on siis täällä Hornankattilassa 2-1. Markku Tähti. Pieniä teknisiä ongelmia meillä tämän tulospalvelulaitteiston kanssa edelleen on, mutta peli kulkee ja saamme hyvää kuvaa täältä, niin ei se haittaa mitään. Tärkeintä, että kuva ja ääni toimivat ja tunnelmat sinne kotikatsomoihin välittyvät ja näin lähtee Pikuviukkola. Ja näin sitten Kärpät ei onnistu vielä lähtemään hyökkäykseen, vaan S tulee Tero Arkiomaa. Ja vielä tasoitusmaalia, kun siellä Arkiomaa hakee, jo kyllä hakee, mutta hyvin torjuu Markus Karhu Korhonen Kärppien maalilla, mutta nyt on Sillä syke, että Kimmo Salminen ei onnistu. Ja Kärpät jälleen, nyt on Kärpät helisemässä. S on pata sydämen löytänyt ja tulee kovaa ja tulee korkealta ja painaa Kärpät kovaa nahdinkoon, mutta Kimmo Salminen on toista mieltä. Salminen kiertää maalin. Huijaako siellä maalivahdin? Ei vielä, mutta huijataan kohta. Ja laukaus tulee. Ja Kärpät on sitten taas vuorostaan hyökkäyksessä. Mielenkiintoista, huippujännittävää jääkiekkoa viihdettä on teille tarjolla täällä Hockey Nightista. Suorana lähetyksenä Kärpät tässä tätä Raksilasta. Ja 3-1! Nyt menee Rinnakille helposti. Piku iskee maaliin. Näin se pitää Kärpät kuittaa. Ja vaikutti siitä on jo tulossa. 3-1! Jepu jee! 3-1 Kärpät johtaa tätä ottelua. Erinomaisella tavalla Kärpät on noussut tästä pienestä takaiskusta, jossa Markku Tähtinen siis onnen kantamoisella kaventaa 2-1. Brett Leavers jäälle. Hakman Potaissuk siis ykköskenttä Kärppälä omalla routasydän. Sykkii vahvasti ja senten sedin tahdissa mennään, mutta pata sydän tulee kuitenkin varmasti olemaan tänään erittäin kova pala puntavaksi. Pasi Puistola, hyvin viedään Pasilta kiekko pois. Ei mitään ongelmaa, ja Kärpät saa kiekon keskialueelle. Raksilassa on tunnelmaa, Raksilassa on tuisketta. Ja olkaa kaikki nyt kotikatsomoissa jännityksellä mukana tässä illan kiekkospektaakkelissa, jossa Kärpät ja Ässät ovat mukana. Ja Ässä tulee kovaa ja korkealta ja kavennusta. Nyt pelataan maali suuntaan ja toiseen vuoron perään. Tommi Hannus 3-2. S tulee peliin mukaan. Tämä on tämä jääkiekko, hyvin erikoinen peli. Karhu Korhonen irtokiekko ja siitä on helppo kuikata sitten häkki Sille ja Kärpät ovat jälleen vain maalin edellä. 7.13, eli 27.13 on tuota pelikello.
tällä hetkellä näyttää, eli olemme ottelun puolen välin tuntumassa hetkisen kuuluttua. Näinkö sitten Kärpät lähtee hakemaan neljättä maalia, totta kai sitä haetaan, mutta Pauli Levokari on tietysti toista mieltä, rauhassa Sheriffs. Näin lähtee Kimmo Salminen, palauttaa rauhassa puolustukseen Sheriffs, Aho on toinen Sheriffsin pakkikaveri, Salminen. Lähdetään ylöspäin hyökkäykseen, sieltä Salminen, varovaisesti, nyt ei saa olla liian varovainen, kuitenkin huijataan sieltä, että loistava paikka Kärpille. Loistavasti Salminen nousee maalille ja haetaan hyvää paikkaa. Olemme kaksi Kärpät siis kuskin paikalla Raksilassa ja vielä tästä näette hidastettuna tämän äskeisen tilanteen, kuinka Kärpät nousee mukavasti hyökkäykseen. Siinä Pauli Levokarin statistiikkaa näytetään tässä kuvaruudussa. Vielä tämä meidän tulospalvelulaitteistomme temppuilee, mutta se ei ole vienyt kiekkoviihteestä tänään meiltä mitään pois, vaan kaikkia on nähty tänään ja koko raha edestä jännitystä. Ritspede pyörällä aloitus ympyrässä kangasalusta ja tinttaa peki siitä häkki, kun tulee jäähy. Ja se tulee ässille. Kärpillä ei vielä yhtään jäähyä. Tässä joutuu rangaistujen aikaan. Jari Korpisalo kokemuksen häviä. Boks. 20 minuuttia ja väkivalta on suus. Ja tämä rangaistuksen syytä sieltä tulee kangasalusta mitään. Pommi tuolta siniviivalta ja Kärpät on näyttänyt, että kyllä se tästä vielä tämä ottelu paremmaksi tai oikealle joukkueelle heidän mielestään kääntyy tietenkin. Tässä on samaa mieltä, että oikealle joukkueelle siinä tapauksessa tietysti korilaisille tämä ottelu kääntyy. Ja tilanne on Kärpillä nyt se, että maksi minuuttia 5-4 vastaan ylivoimapeliä. Näin lähtee Haapakoski. Steelers. Kotaitsuk ja Haapakoski, Lehtonen laukoo viivalta hyvin. Sitten Hakki pelaa viivalle Lelulle, mutta nyt karkaa kiekko. Voi Turkasen tulimaista, kuinka tämä epäonnistuu tämä syöttö. Ja sitten vielä Mika Kannisto pääsee yksin läpi. Voi nyt oli kyllä puolustukselta kardinaalinen munaus Kärpiltä. Nyt vähän terävyyttä pojat siihen hyökkäysteen, niin sieltä lähtee Kotaitsuk ylöspäin. Livers, Bachmann. Ja sieltä Podostain kiekkoa maalille, mutta Hakki ei, siihen ei ole jättäjä Lelu. Ja oikein kova komea puti lähtee, kun tässä saa purkukiekon aikaa. Ja näinkö tämä kuivuu koko Korpisalo, josta olisi kyllä voinut penaltyboksiin kaverin laittaa, mutta Viirupaitainen oikeudenjakaja on asiasta toista mieltä. Kotaitsut vielä tässä Kärpät painaako maalille? Painaa maalille, mutta ei mennä maaliin. Ja sieltä hyvä laukaus. Ja sieltä maalille ei lähde vielä Mika Kannisto. Nyt on Kärpillä vaarallinen tilanne. 3-2 vasta hyökkäys Ässille. Sieltä tulee Kärpille apuja kuitenkin. Ei ole hätää minkäänlaista, vaan Kärpät pääsee siitä sitten lähtemään omaan hyökkäykseen. Kotaitsuk, Livers, Hagman. Nyt on paikalla vaikka kentällisiä ja näin Kärpät myös tekeekin. Ja sieltä Kotaitsuk. Kotaitsukilla on paljon pelaajia ympärillä, mutta Kota ei siitä maaliin kiekkoa saa. 3-2 Kärpät on kuskin paikalla Raksilassa ja tilanne on jännittävä ja ottelu on vielä täysin auki. Olemme jo toisen erän ratkaisu hetkiä lähestymässä ja kolmannen erän loppuvaiheessa sitten ratkaistaan tietysti varmaan tämän ottelun kuva huomioiden lopullisesti se, kumpi tämän ottelun vie vai vie kumpikaan. Voi olla, että maali tai kaksi maalisuuntaansa on tämän ottelun se, tai miksi ei tasapelikin. Korpisalolta nyt kiekkopojat pois. Ja hyvin Korpela on vasemmassa laidassa. Korpela, ammohan Harri sieltä. Harri ampuu, mutta tussuksi jää tämä laukaus. Tässä tulee hyvin. Nyt olisi siellä vapaana S-pelaaja, mutta Korpisalo on hyvin pidettynä ja Mika pyörällä nappaa kuin namun lapselta kiekon Korpela. Harri Korpela tulee loistavasti, mutta nyt on ässätkin puolustanut ja nyt ovat maalihanat vähän tukkiutuneina tällä hetkellä. Eivät ole ihan nämä maalit samalla tavalla tulleet, mitä ottelun ensimmäisenä alussa, jolloin maalia tehtiin puolen ja toisin aika mukavaan tahtiin. Ja pieni kenttämestari erikoinen Markku Tähtisellä tai onnen kantamoinen Kimmokki kiekko ohi pölmistyneen Markus Korhosen. Kun siinä
kun siinä ei kertaa nyt antako sitä tasoitusmaalia pojat käydä sinne. Tässä on varmasti ihan aggressiivisella otteella lähtee hakemaan tähän erään loppuun. He haluavat tukukoppiin tasoissa, tai miksi eivät johdossakin, mutta nyt Tarkko Korhonen. Korhoselta pieni virhe, Timo Salonen maalin takana. Tässä painaa kuin päälle kuin yleinen syyttäjä, ja nyt on ollut vähän porilaisten tämä ensimmäinen erä. Ja otteluen toinen erä, ja se on nyt pelattu, ja tässähän nähtiin mukavasti niitä maaleja sitten, ja niitä tehtiin tässä kaksi ja Kärpät siis kaksi tämä erä. Kärpät johti ensimmäisen erän jälkeen, kun on. Ja näemme nyt maali, tekijä, tilasto, hetkisen kulut. No se siitä emme nähneetkään, vaan lähdemme sitten suoraan erään. Tilanne on siis tasa. Anteeksi, jää Kärpille johto, siis ei ole tasan vaan Kärpille johto, ja nyt lähdetään ratkaisemaan tämän ottelun voittajaa. Tämän ottelun vie, onko se Kärpät vai onko se S? Routasydän vai Katasydän? Pananmutoinen sydän sykkii tietysti porilaskatsojien rinnassa siellä televisioiden ääressä, ja miksei tuolla yleisön joukossakin. Siellä punapaitoja näkyy tuolla jossakin Tomi Hannus. Sieltä lähtee tässä heti kovalla tavalla yrittämään maalia, mutta Kärpät on tietoinen tilanteesta, ja nyt varmasti luulisin, että lähdetään lyhyillä vaihdoilla ja pyritään säästämään pelaajia ja pelaamaan varmaa hyökkäyspeliä. Tuleeko siitä jää? Ei täällä jää, ja tulla katsotaan. Tulee Ässille jää. Niko Mikkola pääsi meidän tämä tulospalvelulaitteesta temppuilleen. Se on ollut tämän illan teema, mutta se ei ole vienyt mitään pois tältä loistavalta kiekkoillalta, ja jännityksessä nyt ässät jälleen on alivoimalla. Kärpillä ei yhtään jääviä, se on loistavaa. Loistavaa, että Kärpät on selviytyneet ilman jääviä. Vähän siinä aikarumassa tullaan taklaamaan Kärppä-pelaajaa, ja kysymyveellä lähdetään. 2-3 siis Kärpät johdossa, tai 3-2, josta joukkue ensin. 2-2. Ja sieltä laukaus, ja olipa Rippakilta upea pelastus, uskomaton torjunta. Kerta kaikkiaan kyllä ässät, siinä oli game saveri tälle illalle. Ja jälleen Kärpät painaa, YV on loistava tänään. Nyt mennäänkö ässät ottaa maalivahtia pois? Ei sentäs vielä. Ei vielä maalivahtia kyllä, se on vähän yliampuvaa tässä tilanteessa. Lähteä maalivahtia ottamaan pois. Hakmania koukitaan, rumasti koukitaan Hakmania, ja ei jäähyä tällä kertaa. Nyt Kärpätkin haluaa laittaa ylivoimaan kuitenkin kokoon tällä kertaa. Ei ole ratkaisijoita. Niko Mikkola, nyt Niko Mikkola on vaaran paikassa, ja siinä oli tasoitus lähellä. Kärpät ei ole kuitenkaan kuin maalin edellä, ja se pitää oululaisten tietysti muistaa. Ei tässä vielä mitään helpolla, eikä lähdetä mitenkään ylimielisesti pelaamaan, vaan nyt pitää taistella. Nyt pitää taistella. Tähtinen kiekolla kanssa. Tähtinen siis ässien maalintekijä, yksi sellainen tänään. Hieman erikoisella tavalla, mutta ei tyylipisteitä jaeta, vaan nyt jaetaan maaleja. Maaleilla voitot jaetaan, ei millään tyylipisteillä. Ja ottelun aika käy Kärpille. Tuomo Harjula, nyt onpa sieltä ylöspäin tullaan, ja hyvin tullaan numero 19 Tuomo Harjula, mutta menettää kiekon kuin siinä. Ässät on tiivistänyt puolustusta ihan selvästi, ja se on tehnyt Kärpille tänään
lisää ongelmia. Ja tässä on selkeästi terästäytynyt tässä pelissä. Ja Kimmo Salminen jälleen kyllä aika rumasti mielestäni kaadetaan ja siitä olisi jäähypaikkaa voinut. Tässä on saanut aika paljon jäähyä, joten tietenkin tuomari vähän oikeudenmukaisemmin sitten aina katsoo, että ei ihan pienestä anna jäähyä. Hän ei halua olla tämän ottelun ratkaisija. Sieltä tulee Kärppien laukaus. Laukaus tulee ja 147 on tuntinopeutta. Kyllä siinä oli molarilla aika tarkkana tarpeen olla, kun tämä laukaus tulee. Kärpät jälleen hyökkäyksiä. Sakari Palsola numero 39. Kokenut kehäkettu ja Sakke Palsola ampuu maalia kohti. Mutta Rivnak on ollut hyvä. Yksi lipsahdus hänelle sattui. Ensimmäinen maali oli sellainen, mitä ei voi laittaa Rivnakin piikkiin. Ja toinenkin maali kyllä Potaitsukilta oli kyllä erinomainen syöttö Potaitsukille. Ja siinä oli Rivnak aika vaikeaa paikan edessä. Palsola oli se halunnut syöttää takkaan, ei onnistu. Mutta onnistuu sitten ja sieltä lähtee veto, joka on aika semmoinen roikku. Paljon korkeampi kuin niin sanottu prokillasin korkuinen, enemmänkin tuollainen pienen puun korkuinen tämä nostoyritys oli Levokari. Pauli Levokari on ollut näkyvässä roolissa tässä ottelussa. Levokari tulee hyvin puolustukseen ja johtuu HHS:llä. Toin väärä. Kärpät Laukkanen. Laukkanen lähtee hyökkäykseen. Kärpät ottaa kolmosvikia jäälle. Jari Laukkanen. Jale sieltä nousee hyvin. Hyvin Jari Laukkanen. Hänellä on paljon kimpussa pelaajia, mutta nostetaanko sinne maalille? Nostetaan ja kyllä Rivnak on vaikeuksissa. Karjalainen. Sieltä Vesa Karjalainen lähtee S:n hyökkäykseen, ei onnistu vielä ainakaan, mutta kyllä tässä tiukka paikka tulee ja S ottaa varmasti kaikki kortit omasta S-pakastaan peliin kehiin, että saadaan sitä tasoitusmaalia ja sitten miksi ei voittomaalia. Tasoitusmaali tietenkin ensin ja sitten ratkaisumaalia. S karvaa kyllä loistavasti. Kärpät ei saa mitään, nyt ollaan ylhäällä ja Kärpät joutuu rauhoittamaan peliä. Kärpillä ei ole kiirettä, sillä on johtoasema, mutta S:t ei päästä Kärppiä millään nyt hyökkäykseen. Jari Laukkonen, nyt on väsynyttä pelaajaa siellä jäällä. Nyt on tarpeen rauhoittaa ja Kärpät näin tekeekin. Spede, pyöränä. Potaitsuk, Vesa Salo siinä kuitenkin ottaa kiekon pois ja S:t lähtee. Vain hetkeksi hyökkäyksi. Oikein jännitys. Näytelmä. Tämä ottelu on Brett Leavers ampuu Jim Rivnakon. 3-2 Kärpillä on tänään siis johtoasema täällä Raksila-Hornan kattilassa. Ja kylläpä on ollut erittäin mielenkiintoinen tuo toisen erän alku oli tämän ottelun kliimaksi. Ja ottelua jäljellä enää minuutti. Nyt on hyvät neuvot kalliin tässä. Ja kyllä maali pitäisi tehdä ja siihen on aika aivan riittävästi, mutta pitäisi nyt löytää se sellainen pata rintainen, joka sieltä kiekkoa verkon perukoille laittaisi. Hapa ampuu ja Kärpät vielä kun 3-1 ei. Mutta nyt oli Kärpiltä hyvä hyökkäys. 3-2. Kolmas kenttä Kärpiltä jäälle. 43 sekuntia on otteluaikaa jäljellä ja sittenkin tässä ei voi tietenkään maalivahtia ottaa pois ennen kuin saadaan hyökkäys. Ja sellainen varmasti tullaan tekemään, jos S saa kiekon ja saa kiekon omaan hyökkäyspäätyyn. Mutta Kärpät voittaa hyvin aloituksen Kangasalusta. Kangasalusta sitten laukaus. Kärpillä on nyt ote. Ja S nyt lähtee maalivahti pois. Jim Rivnak on valmiina ja ja Kärpät voittaa. Näin tämä ottelu päättyy. Ja 3-2. 3-2 on Kärpät tämän ottelun voittanut täällä Raksila-Hornakattilassa. Hornakattila huuhkaa. Ja siellä on S ykkäräkkaudellaan. Minä kiitän puolestani tästä ottelusta. Ja minä olen Santtu Kemppainen ja toivottavasti viihdyitte kokinait jääkiekkoviihteen parissa täällä Oulun Raksilassa. Ja palaamme uudelleen toki asiaan täältä Oulusta, tai mistä nyt seuraavan kerran palaammekin, mutta hyvää illan jatkoa arvoisat katsojat teille.